Hyvää iltapäivää munkin puolesta kaikille. Tosiaan Jenni Blomgren Kelan tutkimusyksiköstä, toimin tutkimuspäällikkönä. Ja mun puheenvuoro tänään itse asiassa tosi hyvin pohjautuu ikään kuin näihin kahteen edelliseen puheenvuoroon. Eli nämä Kimmo Tarvaisen ja Liina-Kaisa Tynkkysen puheenvuorot oikeastaan loppu siihen, mistä mun puheenvuoro sitten jatkaa. Ja Liina-Kaisa puhui näistä ovista, niin aletaan tässä mun esityksessä nyt sitten availla vähän niitä ovia. Eli kuinka moni käyttää julkisten, yksityisten ja työterveyshuollon avoterveyspalveluiden tai palveluita yhden vuoden aikana. Se on oikeastaan se mun esityksen pointti. Ja tuloksia meidän Oulu-hankkeen aineistosta. Tässä esityksessä mä en avaa sitä neljättä ovea, jota äsken sivuttiin, eli YTHS:n palveluita. Vielä kertauksena lähtökohdat. Nämä oikeastaan tässä jo käytiinkin läpi, eli meillä on nämä kolme sektoria, julkinen, yksityinen ja työterveyshuolto, jotka kaikki tuottaa avosairaanhoitoa, mutta näillä sektoreilla on ikään kuin erilaiset saatavuudet, erilaiset käyttöehdot, erilainen systeemi siinä, kuinka helposti hoitoon pääsee. Julkinen sektori tosiaan kaikkien käytössä, edullinen tai ilmainen, mutta jonot voi olla pitkät ja portinvartijuus on suurta. Sitten taas yksityinen sektori on sinänsä kaikille, joilla on varaa maksaa palveluista tai jolla on vakuutus siellä taustalla, mutta oma vastuuosuudet yleensä jää korkeiksi. Hoitoon pääsy kuitenkin on nopeata. Ja sitten tämä työterveyshuolto, joka on tämän päivän pääaiheena, joka on saatavilla vain työssä oleville, mutta työssä oleville se on se ensisijainen sektori, koska hoitoon pääsy on nopeaa ja käyttäjällähän se on ilmasta sinne hoitoon hakeutumisen hetkellä. Ja tämä kolmijako oikeastaan aiheuttaa sen, että nämä eri sektorit käytännössäkin palvelee sitten eri väestöryhmiä. Eli koska työssä käyvät pääsee työterveyshuoltoon, yksityiselle sektorille pääsee rahalla, niin käytännössä sitten julkisen sektorin varaan usein jäävät ne väestöryhmät, joilla ei ole oikeutta työterveyshuoltoon eikä varaa maksaa niistä yksityispalveluista. Meiltä kuitenkin puuttuu tietoa näiden eri sektoreiden käytöstä eri väestöryhmissä. Eli me tiedetään, kuten tuossa äskeisessäkin esityksessä jo sivuttiin, niin palveluiden käyttö jakautuu epätasaisesti sosioekonomisten ryhmien välillä, mutta tieto kokonaiskäytöstä eri väestöryhmissä on vähäistä, koska eri sektoreita näissä tarkasteluissa on usein katsottu erillisinä tarkasteluina. Ja etenkin tämä työmarkkina-asema on siitä kiinnostava, että kun työmarkkina-asema niin vahvasti määrittelee sitä, että mitä palveluita ihmisellä on käytettävissään. Eli jos on töissä, niin on siellä se työterveyshuolto yhtenä mahdollisena avattavana ovena, kun taas työn ulkopuolella olevilla sitä ei ole. Mutta me ei silti tiedetä, että miten eri työmarkkina-asemissa olevat työikäiset näitä eri sektoreiden palveluita käyttää ja palveluita yhteensä etenkin. Tai nykyään tiedetään, koska me on sitä tutkittu, mutta tietopohja on siitä aika heikko. Ja ongelmahan tässä tutkimuskentällä on ollut se, että etenkin työterveyshuollosta on ollut hankala saada yksilötason rekisteriaineistoa niin, että se olisi kattavaa yli eri sektoreiden. Ja tietopohja sen takia tällä tutkimuskentällä on suhteellisen hajanainen. Eli me selvitettiin meidän tässä Oulu-hankkeessa, kuinka suuri osuus eri työmarkkina-asemassa olevista käyttää eri sektoreiden avosairaanhoitopalveluita ja sitten näitä kaikkia palveluita yhteensä katsottuna, kuinka monta käyntinpäivää eri työmarkkina-asemissa oleville kertyy yhden vuoden aikana ja vielä selittyvätkö erot sosiodemografisilla ja sairastavuuteen liittyvillä taustatekijöillä. Me ollaan julkaistu tästä artikkeli Lääkärilehdessä tuosta alkuvuonna ja tutkimusblogikirjoitus. Tässä on yhteistyössä ollut Sauli Jäppinen ja Kaisla Lahdensuo. Kiinnostuneet voi käydä sitten katsomassa tarkemmin näitä tietolähteitä sitten myöhemmin. Tämä perustuu tämä tutkimus meidän niin sanottuun Oulu-hankkeen aineistoon. Terveisiä muuten Ouluun, siellä chatin perusteella vaikutti Oulustakin olevan edustusta paikalla. Meidän tässä hankkeessa selvitetään laajalla rekisteriaineistolla eri sektoreiden järjestämien terveyspalveluiden ja sosiaalipalveluiden sekä sosiaaliturvaetuuksien käyttöä eri väestöryhmissä. Ja tosiaan meitä kiinnostaa tässä erityisesti sellaiset palvelut ja etuudet, joita järjestetään eri sektoreilla, jolloin me voidaan katsoa sitä yhdistelmää ja rinnakkaiskäyttöä.
Ja aineistossa on kaikki Oulussa vuosien 2013-2018 aikana asuneet. Vuosittain 200 000 molemmin puolin vaihtelee tämä aineiston koko. Ja yhteensä noin 240 000 eri henkilöä on ehtinyt tähän aineistoon jossain vaiheessa noiden vuosien aikana. Ja se on meillä täällä Kelan tutkimusyksikössä käynnissä tämä hanke vielä ensi vuoden. Me ollaan koottu siihen paljon rekisteritietoa. Tässä oli tosiaan tämä perusjoukko. Siellä on sosiodemografiset taustatiedot, mitkä useimmissa tutkimuksissa on mukana hyödynnettävänä. Sitten on tämmöistä ikään kuin etuustietoa, sosiaaliturvaetuustietoa Kelasta, työeläketietoa ETKsta. Ja sitten on vielä Oulun kaupungilta muun muassa kunnan toimeentulotukitietoa ja on myös omaishoitajuudesta tietoa. On työvoimapalvelutietoa ja julkisten sosiaalipalveluiden asiakkuustietoa. Ja nyt sitten tämä viimeinen setti on ehkä tämän hankkeen tai tämän osatutkimuksen kannalta se kiinnostavin, eli tämä terveyspalveluiden kokonaisuus, joka meillä tässä hankkeessa on. Eli sinne on koottu tieto julkisista avoterveyspalveluista, Oulun kaupungin rekistereistä ja myös THL:n Hilmo-rekisteristä tai tuolta Avohilmosta. Sitten on julkisen erikoissairaanhoidon tietoja, päivystystietoja, laitoshoitotietoja, työterveyshuollon palvelutietoja, joka on ehkä se tämän aineiston erikoisuus. Eli siellä on neljältä suurimmalta työterveyshuollon palveluntuottajalta tuona aineiston vuosien ajalta noin 90% tai yli 90% työterveyshuollosta järjestettiin näiden neljän palveluntuottajan toimesta. Eli me voidaan sanoa, että meillä on aika hyvä kattavuus myös työterveyshuollon palveluihin tässä aineistossa. Ja sitten vielä yksityinen sairaanhoito Kelan korvaamana. Eli tämmöinen rekisteriaineistosetti meillä oli tässä meidän tutkimuksessa. Ja tässä osatutkimuksessa, jossa me selvitettiin tätä työmarkkina-aseman yhteyttä palvelukäyttöön, me tutkittiin työikäisiä, joka kuitenkin joukko rajattiin 25-64-vuotiaisiin, mutta ei opiskelijoihin, koska YTHS:n noita palveluita me ei tässä voitu tutkia. Työmarkkina-asema luokiteltiin 4 luokkaan. Siellä oli pääosin työssä olleet, eli vuoden työssäolopäivien perusteella henkilöt, joilla oli käytännössä vähintään 11 kuukautta työssäoloa vuoden aikana. Sitten oli vähintään 1,5 vuotta työssä olleet, mutta jotka kuitenkaan ei ollut sitä koko vuotta töissä. Sitten työttömät, joilla oli yli 1,5 vuodesta työttömyyttä ja vielä työvoiman ulkopuolella olevat, eli tämä viimeinen ryhmä, joka ei luokittunut mihinkään muihin edellä oleviin ryhmiin. Ja sitten oli muutamia taustatekijöitä. Ja tosiaan me tarkasteltiin tässä avosairaanhoitopalveluita, eli tässä me on otettu nyt mukaan terveyskeskuskäynnit, eli se julkisen sektorin avosairaanhoito siellä terveyskeskuksen puolella, sitten nämä työterveyshuoltokäynnit, yksityislääkärikäynnit, ja sitten vielä mukaan otettiin sairaalan poliklinikkakäynnit ja päivystyskäynnit. Mutta esimerkiksi siis laitoshoito, että olisi oltu yötä sairaalassa, niin tällaisia ei ollut tässä tutkimuksessa mukana. Tarkasteltiin siis näitä sektoreita yhteensä, tai erikseen sektoreita ja sitten sektoreita yhteensä. Ja tuohon äskeisenkin Liina-Kaisa Tynkkysen puheenvuoroon viitaten, niin meillä oli mukana tässä hoitajakäynnit. Eli me laskettiin sekä lääkäri- että hoitajakäyntejä, ja osittain sen takia, että eri sektoreilla voi olla erilainen työnjako ja erilainen painotus siinä, että kuinka suuri osuus käynneistä onkin sitten hoitajille tai hoitajakäyntejä. Esimerkiksi julkisella sektorilla suurempi osuus kuin vaikka yksityisellä on hoitajakäyntejä, niin tämä tasaa sitä sektorien välistä eroa. Me laskettiin siis vuonna 2018 käyneiden osuuksia ja käyntipäivien määriä ja sitten vielä mallinnettiin niitä negatiivisen binomijakauman malleilla. Tuosta ihan vilkaisu tähän meidän kohdejoukkoon. Kannattaa katsoa noita ylintä 4 riviä, eli miten tämä työmarkkina-asema täällä nyt tässä aineistossa jakaantui. Yli 2/3 oli käytännössä koko vuoden työssä. Sitten siellä oli 7% osin työssä olleita, 9% työttömiä ja 15% työvoiman ulkopuolella olleita. Eli valtaosa oli näitä työssä olleita tästä tutkittavasta joukosta. Ja tosiaan vähän alle 100 000 henkeä oli tässä meidän analyysissä. No näihin tuloksiin sitten. Tässä ensimmäinen tämmöinen kuvaileva pääkuva. Tässä on nämä eri sektorit kautta eri palvelukokonaisuudet, näitä eri pylväiden ryhmiä, eli terveyskeskus vasemmalla, työterveyshuolto, yksityiset, sairaalan poliklinikka, päivystys ja sitten kaikki yhteensä.
Y-akseli kertoo, kuinka suuri osuus mistäkin väestöryhmästä käytti sitä kyseistä palvelua vuoden aikana vähintään kerran. Ja nämä väripylväät on näitä eri työmarkkina-asemissa olevia ryhmiä. Ja esimerkiksi tässä nyt tämä tummin, vasemmalla oleva tumman sininen, tumman harma pylväs on tämä työssä olevien pylväs. Ja esimerkiksi siitä nyt ryhmästä nähdään, että kolmannes käytti vuoden aikana vähintään kerran terveyskeskuspalveluita, mutta 2/3 käytti vähintään kerran työterveyshuollon palveluita. Kun taas sitten näissä muissa ryhmissä, esimerkiksi työttömillä työvoiman ulkopuolella, nämä menee tietenkin toisinpäin, että yli 2/3 työvoiman ulkopuolella olevista ja myös työttömistä käytti terveyskeskuspalveluita, mutta luonnollisesti työterveyshuoltopalveluiden käyttö oli lähes olematonta. Osa siellä oli käyttänyt näitäkin palveluita, koska he tämän tutkitun vuoden aikana oli saattaneet olla jonkun aikaa kuitenkin töissä ja siten työterveyshuollon ulottuvilla. Eli käytännössä terveyskeskus ja työterveyshuolto, tässä nämä gradientit menee vähän niin kuin päinvastaisiin suuntiin. Ja tällä kuvalla ehkä voi ottaa kantaa myös siihen aikaisemman Kimmo Tarvaisen esityksen kirvoittamaan keskusteluun, että onko työterveyshuolto semmoinen jonkunlainen lisuke, mitähän termiä siinä käytettiin, joku tämmöinen pikku ylimääräinen täydentävä palvelu siellä perusterveydenhuollon, joka siinä oli käytännössä tämä terveyskeskuspuoli, niin sen lisukkeena, niin ainakaan nyt työssä olevilla ei selkeästi ole. Sehän on ihan, kun tästäkin kuviosta näkee, niin kaikkein keskeisin sektori, jolta niitä palveluita hankitaan. Yksityispalvelut tässä sitten taas on pienemmässä roolissa. Sielläkin näkyy pientä tietysti tämmöistä yhteyttä tähän työmarkkina-asemaan. Erityisesti työttömät käyttää vähemmän kuin muut yksityispalveluita, osin ehkä johtuen heidän pienemmistä tuloistaan. Sen sijaan poliklinikkakäynnit on yleisimpiä työvoiman ulkopuolella olevilla, ja sitten päivystyskäynnit, toi pylväiden suunta ja järjestys vaihtelee samansuuntaisesti kuin terveyskeskuskäynneissä. Mutta se, mikä ehkä tästä nyt sitten tästä kuvasta voisi viedä kotiin pohdittavaksi, on tämä viimeinen pylväsblokki tuolla oikealla. Eli kun me katsotaan näitä kaikkia sektoreita yhteensä, niin loppujen lopuksi erot eri työmarkkina-asemien välillä on aika pienet. Eli kun nämä yksittäiset sektorit, kun niitä tarkastellaan, niin erot näyttää valtavilta, varsinkin terveyskeskus- ja työterveyshuollossa, mutta kun katsoo palveluita yhteensä, niin nähdään, että no, meidän järjestelmä on semmoinen, että nämä palvelut tavallaan täydentävät eri väestöryhmille toinen toisiaan, jolloin sitten kun niitä kaikkia katsotaan yhteensä, niin tämä tilanne näyttää paljon tasaisemmalta. Vastaavasti katsottiin käyntejä, eli tämä on vuoden aikana keskimääräinen käyntien määrä henkeä kohden. Tuolla oli koko väestössä 7 avosairaanhoitokäyntiä henkeä kohden. Ja nämä nyt vaihtelee samansuuntaisesti kuin äsken nuo osuudet, eli terveyskeskuskäyntejä on enemmän tuolla työttömillä ja työvoiman ulkopuolisilla, sen sijaan työterveyshuoltokäyntejä luonnollisesti enemmän työssä olevilla ryhmillä. Ja tässä kuviossa erottuu ehkä tämä työvoiman ulkopuolisten pylväs kaikkein eniten näistä muista, eli siellä on paljon käyntejä, osin siksi, että siellä käytetään terveyskeskusta usein, mutta myös poliklinikkakäyntejä tulee paljon. Sen sijaan työssä olevia ja työttömien väliset erot käyntien määrissä on varsin pienet. No, sitten me haluttiin vielä selvittää, että no, johtuuko nämä erot missä määrin siitä, että nämä eri työmarkkina-asemien ryhmät on erilaisia lähtökohtaisesti. Eli siellä on erilainen sukupuolijakauma, ikäjakauma, koulutus, tulojakauma, sairastavuusjakauma. Ja me verrattiin työssä olleisiin näitä muita ryhmiä ja haluttiin selvittää, että kuinka moninkertainen se ennustettu käyntipäivien määrä oli muissa ryhmissä, kun vakioitiin näitä muita tekijöitä. Tätä ei tarvitse yksityiskohtaisesti yrittää tätä kuviota nyt ymmärtää. Tässä on nyt nämä, mitkä äsken oli nämä sektorit kautta palvelukokonaisuudet, jotka oli siellä semmoisina pylväsryhminä, on tässä nyt ikään kuin päällekkäin tässä kuviossa ja on erikseen mallinnettu esimerkiksi tuossa ylhäällä nyt julkisen terveyskeskuksen käyntejä, sen jälkeen erikseen työterveyshuoltokäyntejä ja sitten tuolla alimpana erikseen tätä kaikkia käyntejä yhteensä. Ja harmaat pallukat kertoo sen kunkin työmarkkina-asemaryhmän suhteellisen eron
työssä oleviin silloin, kun ei ole vakioitu näitä taustatekijöitä, ja punaiset pallukat sitten, kun on vakioitu taustatekijät. Niin vaikka tuosta ihan ylimpänä julkisen terveyskeskuksen osalta nähdään, että kun me vakioidaan taustatekijät, niin nämä erot käytännössä suunnilleen puolittuu näin verrattuna työssä oleviin. Eli tuo harmaa pallukka liikkuu kohti tuota sinistä viivaa tuosta ykkösen kohdalta. Eli esimerkiksi työvoiman ulkopuolella olevilla on 2,4-kertainen odotettu käyntipäivien määrä työssä oleviin verrattuna, kun on vakioitu tekijöitä. No, tässä nähdään, että oikeastaan kaikissa tapauksissa nämä erot pikkasen tai paljonkin selittyy, kun vakioidaan taustatekijöitä, mutta kyllä sinne niitä eroja jää, etenkin kun katsotaan sektoreittain, mutta sitten jälleen tämä kaikki käynnit yhteensä, niin kun me on ensinnäkin yhdistetty sektorit ja sitten vielä vakioitu taustatekijöitä, niin aika vähän sinne eroja sitten loppujen lopuksi jää. Et sinne jää nyt tuo työvoiman ulkopuolisten ryhmä, jolla niitä ennustettuja käyntejä on enemmän kuin muilla. No, sitten mä tein pari lisätarkastelua tätä seminaaria varten, mikä tarkemmin kertoisi nyt vielä sitten nimenomaisesta rinnakkaiskäyttä kautta päällekkäiskäytöstä. Tätä ja seuraava kuva ei ole julkaistu missään, mutta ne on tästä samasta aineistosta kuin millä noi äskeiset tulokset oli saatu aikaan. Tässä siis on jaettu väestö, samainen väestö, 8 ryhmään siten, että harmaa osa palkista, jos katsotaan vaikka tuota ylintä tuossa nyt ensin, niin harmaa osa on se osuus väestöstä, joka ei käyttänyt mitään palvelua tässä vuoden aikana. Se muuten tästä piti vielä sanoa jo, että tässä on nyt korostettu otsikostermi perusterveydenhuolto, ja tässä mä tarkoitan sillä nyt sitä, että on laskettu mukaan terveyskeskuskäynnit, työterveyshuoltokäynnit ja yksityisen sektorin käynnit, mutta ei niitä sairaalan erikoissairaanhoitokäyntejä eikä päivystyskäyntejä. Eli tässä on pikkasen suppeampi nyt tämä palveluvalikoima kuin oli aikaisemmin. Mutta kuitenkin siellä nähdään, että vajaa viidennes väestöstä oli sellaisia, jotka ei käyttänyt mitään palvelua. Ja sitten esimerkiksi tuossa, jos katsotaan tuota vaaleanvihreää osiota ja sitten vaaleampaa sinistä osiota, eli 19% ja 25%, niin ne on ne osuudet, jotka käytti pelkkää julkista sektoria tai pelkkää työterveyshuoltoa. Ja ihan oikealla se väestöosuus, joka käytti vain yksityistä palvelua. Eli nähdään, että siellä on aika suuri osuus, jotka käytti vain yhtä ja ainoa sektoria sen vuoden aikana, mutta kuitenkin aika iso osuus tosiaan ihmisiä, jotka hyödyntää 2 tai jopa 3 sektoria sen saman vuoden aikana. No, noista vihreistä kaikkein oikeinpuoleisiin, esimerkiksi ylärivissä, jossa lukee 5, niin se on se osuus, jotka käytti sekä julkista työterveystä että yksityistä saman vuoden aikana. Ja kaikista palvelua käyttäneistä noin 40% käytti vähintään 2 sektoria, eli ei tyytynyt vain 1 sektoriin. No, sitten kun me katsotaan tämä työmarkkina-aseman mukaan, eli nämä 4 kuvion alareunassa olevaa palkkia, niin nähdään ihan selkeästi tietysti se, että kun mitä enemmän ihminen on kiinnittynyt työhön, sitä enemmän siellä näkyy sitä työterveyshuollon osuutta. Työterveyshuollon yhteensä voi laskea tuosta niin, että ynnää noin valkoisella pohjalla olevat numerot kuviosta aina yhteen, jos se jotakuta kiinnostaa. Mutta työssä olevat tai koko vuoden työssä olevat ensisijaisesti käytti pelkkää työterveyshuoltoa, mutta myös saattoi yhdistää työterveyshuoltoa julkiseen tai yksityiseen palveluun. Eli sielläkin se rinnakkaiskäyttö oli varsin yleistä. Mutta sitten tietysti kun mennään sinne vähemmän työhön kiinnittyneiden ryhmien suuntaan, niin yhä suurempi osuus siellä käyttää pelkkää julkista sektoria, eli tuo 51-48%. Ja julkista kuitenkin sitten täydennetään aika usein näissäkin ryhmissä yksityispalveluilla. No, sitten katsoin tämän vielä tulojen mukaan ihan vaan sen kunniaksi, kun tänään on tämä perinteinen vuosittainen verojen julkistuspäivä. Tässä on nyt 5 kvintiilien mukaan 5 ryhmään jaettu tämä sama väestö. Eli nämä palkkien koot tai palkkiryhmien koot on kvintiilejä, mutta tuohon mä oon laittanut esiin, että miten ne kvintiilien rajat tässä aineistossa muodostuu. Ja nämä on verotettavia bruttotuloja vuoden aikana nyt nämä tulot tässä. Ja tässä nähdään tietysti tulojen mukaan katsottuna erittäin selvästi tämä samantyyppinen yhteys kuin oli työmarkkina-asemankin mukaan. Eli mitä korkeatulosempaa kohden mennään, niin sitä useammin siellä käytettiin pelkkää työterveyshuoltoa tai sitten työterveyshuoltoa täydennettynä yksityispalveluilla.
Ja sitten taas mitä pienituloisempaa ryhmää kohden mennään, niin sitä useammin siellä on ainoastaan julkinen sektori käytössä tai sitten joskus julkinen sektori täydennettynä yksityispalveluilla. Eli tulojen mukaan me nähdään erittäin selvästi ikään kuin tämä gradientti, mikä näkyy monellakin eri mittarilla, kun katsotaan terveyspalveluiden eriarvoista jakautumista. Mutta edelleen, kun katsoo tuota harmaata osuutta, että ketkä ei käytä yhtään palveluita, niin tuloryhmät 2-4 eroaa suhteellisen vähän toisistaan. Siellä on se pienitulosten ryhmä, jossa se palveluiden käyttämättömyys tässä oli kaikkein suurinta. No, muutamia johtopäätöksiä, eli mitä me tästä tutkimuksesta nyt opittiin? No, opittiin se, että vaikka sektoreittain me nähtiin tosi selviä eroja avosairaanhoidon käytössä eri työmarkkina-asemissa olevien välillä, niin tässä kokonaiskäytössä erot oli pieniä ja eri sektorit täydentää meidän järjestelmässä toisiaan varsin hyvin. Kaikkiaan 4/5, 83% käytti jotakin avosairaanhoidon palvelua vuoden aikana ja käyntipäiviä oli se 7 per henkilö. Työttömät kuitenkin käytti palveluita hiukan harvemmin kuin muut. No, voidaan kysyä, mistä se johtuu. Osittainhan se voi johtua siitä, esimerkiksi työttömien ja työssä käyvien välinen ero, kun meillä on vielä työterveyshuolto mukana tarkastelussa, että työssä käyvät esimerkiksi flunssien takia hakevat sairauspoissaolotodistuksia, ja se sitten taas nostaa heidän palvelukäyttöä, että sellaista me ei niin kuin tässä esimerkiksi voitu sinänsä sitten huomioida. No, sitten kun me tarkasteltiin käyntipäiviä, niin käyntipäivien määrien erot oli aika pieniä näiden eri työmarkkina-aseman ryhmien välillä, etenkin kun katsottiin työttömiä ja työllisiä. Sen sijaan työvoiman ulkopuoliset oli se ryhmä, joka tuolta nousi esiin. Kaikkiaan siis, jos jotain pitää muistaa, niin on se, että se kuva, mikä me saadaan terveyspalveluiden käytön jakautumisesta väestössä, niin se riippuu hyvin vahvasti siitä, että mitä sektoreita me huomioidaan siinä tarkastelussa. Tässä meillä oli tämmöinen rekisteriaineisto, jossa me pystyttiin nyt huomioimaan myös se työterveyshuolto. Meillä on hankaluuksia saada sen tyyppisiä aineistoja, koska tällä hetkellä ne on ollut erillisen aineiston keruun takana, hankalan aineiston keruun takana. Toki tässä maailma on muuttumassa ja parantumassa tämän suhteen, mutta siihen on vielä pitkä aika, että me saataisiin sillä lailla niin kuin hyviä aineistoja. Ja sitten vielä tästä tutkimuksesta ehkä nyt disclaimerina, että mehän ei tutkittu palveluiden laatua, eikä hoitoon pääsyn nopeutta tai motivaatiotekijöitä, jotka vaikutti siihen, että miksi ihmiset sinne hoitoon hakeutu, eikä myöskään sitä, että minkä tyyppistä palvelua sieltä saatiin. Eli tässä oli aikamoinen tietysti yksinkertaistus tässä meidän tutkimuksessa. Vielä kommentti tähän tietopohja-asiaan lopuksi, eli kyllähän tämä tietojen hajanaisuus hankaloittaa sekä hoitoa että sitten tietojen toisiokäyttöä. Tätä sivuttiin jo aikaisemmassakin esityksissä. Toki meillä on vahva tietosuojalainsäädäntö ja ihmiset omistaa omat tietonsa ja voi paljon päättää siitä, mihin niitä käytetään, mutta kääntöpuoli on sitten se, että kun niitä tietoja saa niin hankalasti yhdistettyä sekä siellä ensiokäytössä että sitten toisiokäytössä, niin siitä aiheutuu monenlaisia hankaluuksia sekä hoitoon että tutkimukseen. Eli siellä ensiokäytössä, kun meillä on useita eri sektoreita, useita eri palveluita, niin se potilaan tilanteen ja kokonaistilanteen hallinta on hankalaa ja on niin kuin riittämätön seuranta usein. No, sitten taas tämä tutkimus- ja tilastointipuoli, niin kun on vaikea koota ja tilastoida sitä tietoa, niin meillä sen takia on liian vähän ikään kuin sitä tietoa, mitä me tarvittaisiin kuitenkin tämän järjestelmän kehittämiseen. Ja kaikkiaan sitten itseä kiinnostaa nämä väestöryhmäerot, niin on nykytilanteessa on tosi vaikea seurata sitä, että saavatko ihmiset riittävästi palveluita yhdenvertaisesti, etenkin siihen tarpeeseensa nähden. Vielä viimeinen mainospala, jos teitä tämä työterveyshuolto, siihen liittyvä tutkimus kiinnostaa, niin tässä meidän Oulu-hankkeessa sitä on sivuttu useissakin osatutkimuksissa. Tämä löytyy Kelan tietotarjottimesta, tämä Oulu-hankkeen esittelysivu, jonka kautta pääsee kaikkien julkaisujen jäljille. Tuossa on nyt muutama mainittu, listattu linkkeineen. Työterveyshuolto on jollakin tavalla ollut joko meillä niin kuin varsinaisesti tutkittavana muuttujana tai sitten siellä niin kuin vakioitavien muuttujien tai taustamuuttujien roolissa, jommassa kummassa roolissa, aika monessakin meidän julkaisussa. Että tavallaan tämä mun esitys oli osittain myös semmoinen, että kuinka me käytämme työterveyshuoltotietoja empiirisessä tutkimuksessa Kelassa. Kiitos, mä lopetan tähän.
No niin, suuret kiitokset Jenni. Älä lähde vielä. Mä haluan esittää tässä muutaman kysymyksen, koska nyt ensinnäkin täytyy sanoa, että nyt varmaan kaikille tuli selväksi tämä, että miten tämä Oulu-hanke on ihan pioneeri siinä mielessä, että me ei mitenkään tiedetä mistään muusta osasta, kun nyt onneksi oululaiset tietää, että mitä tämä rinnakkais- ja päällekkäis- ja muu tämä käyttö on, koska tämän tyyppistähän aineistoa pitäisi saada lisää ja koko maata koskien ja näin, että tämähän on ihan täysin korvaamaton työtä, mitä te olette tehneet. Ja tuolla chatissa nyt paljon keskustellaan, ja siellä oli yksi kysymys, jonka mä välitän sulle, eli se, että nyt kun käytetään julkisia ja yksityisiä ja kaikkia, niin onko mahdollista selvittää sitä, että mitä palvelua sieltä julkiset käytetään, esimerkiksi neuvolapalvelut. Että monihan on, voi olla työterveyshuollon piirissä, ja sitten kuitenkin käytetään sen julkisen osalta sitä neuvola, koska neuvolat on kunnan järjestysvelvollisuutta. Että tämän tyyppistä niin kuin hienosäätöä ehkä tämä on, mutta onko sitä mahdollista selvittää? On, aineistosta on mahdollisuutta selvittää joissakin rajoissa, että kaikkien näiden palveluntuottajien aineistot ei ole yhteismitallisia, niin että me voitaisiin kunnolla selvittää käyntien tyyppejä kunnolla esimerkiksi työterveyshuollon aineistosta, mutta esimerkiksi julkisen sektorin aineistoissa me ei huomioitu tässä neuvolakäyntejä. Et sitä mä nyt en tuossa sanonut, kun en yksityiskohtiin ollut tässä nyt sillä lailla aikaa, että me käytettiin ikään kuin sairaanhoidon tietoja, eli neuvolakäynnit ja ennaltaehkäisevät tämmöiset käynnit siinä jäi pois. Joo, no mutta tämäkin näkökulma on sellainen, niin kuin tämä kokonaisuudessaan, että tavallaan mä väittäisin, että tästä ei ole yhtään liikaa tietoa, ja kun sitä ei ole, niin tavallaan tämä kehittäminen on oikeastaan, se lähtee niin kuin tietynlaista syyllisen etsimisen logiikasta, joka sitten kyllä tuolla chatissakin tietyllä tavalla näkee ilmi, ja nythän kysymys ei yhdestä syyllisyydestä ole, vaan niin kuin siitä, että sit kun tavallaan rahoitus ja rakenteet ja muu saatavuus sakkaa, niin sitten ruvetaan katsomaan, mutta tilanne on se, että se tämä monimutkainen palvelujen käyttö kyllä, siitä pitäisi saada lisätietoa, ja nyt en kysy, mutta toivottavasti Oulu-hankkeen jälkeen tulee uusia suunnitelmia, joissa tätä näkökulmaa, tai sitten rekisterien pitäisi mahdollistaa se pääsy sinne. Että se olisi varmaankin, vai mikä olisi sun ideaali ratkaisu tähän, että millä lailla, paitsi se toisiolain uudelleen miettiminen, onko se riittävä ratkaisu siihen, vai mitä tekisit? No mä en tiedä, ei se ehkä toisiolakin kysymys sinänsä ole, mutta avohilmahan on kehittymässä koko ajan siihen suuntaan, että sinne saataisiin kattavasti myös yksityisten palveluntuottajien työterveyshuoltotiedot, ja se on mun mielestä semmoinen linja, jota kannattaa seurata ja edistää, jotta me saataisiin kansallisella tasolla kattavat työterveyshuoltotiedot, että se on ehkä semmoinen niin kuin kustannustehokas tapa saada meidän tietopohjaa ainakin paremmalle tolalle pikkuhiljaa. Nimenomaan. Tätä odottavat monet, ja varmasti kaikki täällä esiintyvät organisaatiot mielellään käyttää sitten sitä yhä enemmän kuin se mahdollisuus on.